Tervetuloa Saavutuspodcastiin, Janika. Kiitoksia. Kiva olla täällä. Tämä oli mielenkiintoista, kun sä laitoit mulle IG-puolella viestiä, että minkälaisia tarinoita sulla on jaettavana. <coughs> niin Voitaisiin voitais lähteä oikeastaan rakentamaan siitä, että vähän kertoisit sun omasta urapolusta tai uravalinnoista, että mistä sä oot tullut ja mihin sä oot niin päätynyt tällä hetkellä. Okei, tämä saattaa olla vähän pitkä tarina. Ei se haittaa <totain> mitään. <totain> <totain> Lähdetään siitä, että silloin joskus lukioaikoina kauan sitten, niin mä lähdin miettimään, että mikä mua kiinnostaa. Ja mä huomasin, että sieltä kiinnosti biologia erityisesti. Ja ihmisen biologia oli semmoinen, mikä kiinnosti ihan superisti. Ja silloin mä haaveilin itse asiassa, mä katsoin anatomia paljon. Ja sitten mä haaveilin, että musta tulee neurokirurgi, se oli semmoinen juttu. Ja siihen aikaan sitten mä en oikein uskonut siihen, että mä pääsisin sinne ja hain farmasiaa ja pilsaa ja vaikka mitä. Ja mä siis hain itse asiassa myös, mä olin siis tehnyt lukion ja sitten mä hain amikseen laprapuolelle puolelle ja sitten mä hain ää, biotekniikkaa ampkiin. Ja sitten alun perin mä en päässyt, mä sain varasia paikan. Mä olin mun mielestä varasial 16 sinne amkkiin. Ää, ja sitten tota, mä aloitin siellä ää, amiksessa. Se oli mun niinku, semmoinen plani, että sitä kautta niin kun se voisi olla mahdollista, että pääsen farmasiaan vaikka opiskelemaan, kun mä teen sen ja opin sen kemian sieltä ja näin. Mm. Ja tota, sitten pari viikkoa mä kerkesin käydä sitä ja mulle tuli se varasia paikka sieltä, sieltä 16 oh, tai jotain muuta. Tota, sitten mä aloitin siellä ja se oli tavallaan niin kuin, se oli tosi siisti juttu ja mä heti suuntasin, siellä pystyy erikoistumaan elintarvikkeisiin tai biotekniikkaa. Ja mua kiinnosti niin kun, no, se ihmisen biologia, niin mä ajattelin, että mä yritän sujuttautua jotenkin niin sinne terveyspuolelle. Ja no, mitäs mä lähdin ekana tekemään? Herra <laughs> Ihan ekana mä taisin, siis mä hain, ekan kesänä mä hain vaikka niin kun, mihin. Et ihan siis kaikki elintarvikefirmoja myös, että saa niin kun, jo, jotain kokemusta alalta. Ja tota, mä pääsinkin itse asiassa, mä pääsin HKlle ja Kokkikartanolle silloin, ja sitten mä hain Orionille myös, ja mulla oli siis, mä sain, sain ne HK ja Kokkikartanon paikat, mutta mä eduin peruun ne sit, koska mä sain vielä sen Orionin paikan. Ja tota, mä poltin mielestäni sillat siihen aikoihin kaikkiin elintarvikefirmoihin, mä kuulin mun kaverilta, että siellä oli kaikki kengät ja nimetty mulle valmiina niissä, ja sitten tota, piti ilmoittaa nöyrästi sinne. Uh, se oli siihen aikaan, aika nuori, niin pelkästään, että mitä, mitä mä, vois mä sanoa näin niille niin viimetinkaan ja muuta. Mm -hmm. Mutta uh, kyllä niin kun ihan varmasti yrityksissä ymmärretään, että kaikki meistä yrittää rakentaa just sitä oman näköistä uraa, ja noita tapahtuu, että viime tinkaan peru. Joka tapauksessa mä aloitin siellä Orionilla, mä olin itse asiassa muovitehtaan puolella, ja sitten tota, uh, mä olin tuotannossa pyörittelemässä pura Keja. Täytyy tässä välissä vielä varmistaa, että haitse niin kuin ensimmäisenä vuonna opiskellessa sas niin oman alan hommiin? Joo. Okei, okay, ja pääset Joo. sitten Selvä. Joo, homma. kyllä. Mä en tiedä, miten siinä oli. Se oli pari viikkoa niin kuin, äh, ennen kuin kesätyö alkoi. Sieltä oli varmasti joku perunut, mä luulen, jonka takia on ottanut sit yhteyttä hmm. sieltä. Tota, äh, sitten mä olin siellä tuotannossa tosiaan, ja sit jostain syystä mä pääsin laadunvalvontaan myös siellä. Ja sit seuraavana kesänä mä hain veripalvelulle, nyt tässä tulee tämmöisiä paljastuksia, mä en maininnut missä tuotantotyössä mä olin, että mä vähän niin kuin sieltä pelailin itselleni, että tuotannossa isossa firmassa mm. ja niin kuin kaikkea tämmöisiä detailsit jätin vähän vähemmälle silloin ja mä pääsin silloin sit sinne tuotantoon. Ja, ja tota, siellä mä olinkin aika pitkään, mä kävin itse vaihdos Hongkongissa välissä, niin kuin mulla Aha. opinnot kesken. Ja tota, sitten se tavallaan vähän hidasti sitä niin kuin kehitystä, koska kun ei ollut Suomessa, niin oli vaikea hakea muita töitä. Siitä mä tykkäsin hirveästi, ja sitten mä tein kaikkea mun opparia THL ja kaikkea muuta tällaista, ja sitten mä pääsin veripalvelulle sillä labraa, ja se oli niin kuin si silloin tosi unelma. Uh, sitten se kesä oli lopuillaan, sitten, ja opinnot oli lopuillaan. Mun oli pakko löytää joku toinen duuni, ja tota, mä Helsingin yliopistolla yhteen labraa, ja mä hain semmoista duunia, mikä ei niinku... Siis mä katoin sitä, niinku, että et mä en osaa mitään, et mut kiinnostaa. Öö, ja mä pääsin sinne haastatteluun, ja mä oikeesti mä istuin sen haastattelussa silleen, että et, mä en tiedä, mistä nämä puhuu. Että <coughs> niinku, jotain syöpään liittyvää, että et, tosi cool. Ja mä mietin siinä, että miten, niinku, miten, mä vedän tämän loppuun. Ja yksi juttu, mikä on Suomessa varsinkin, niin piirit on tosi pienet. Ää, niin sitten mä ajattelin silleen, että okei, että mä vedän tämän niin, kuin niin hyvin kuin mä pystyn, että, että joku ehkä joskus muistaa mut sitten niin kuin johonkin toiseen hommaan. Ja sitten siinä itse kävi niin, että samasta niin kuin tutkimusryhmästä vapautui niin kuin toinen paikka, saatiin rahoitusta. Ja ne sitten muisti mut siitä haastattelusta, mihin mä en siis päässyt siihen ekaan paikkaan. Mm. Ja tota, sitten se mun en esimies haastatteli mut, ja en mä edelleenkään tiennyt yhtään mitään, mutta sitten se, tavallaan se innostus ja semmonen oppimishalu ja kaikki tämmönen, ja se, että sopi siihen niinku tiimiin, niin sitten mä luulen, että ne oli ne, minkä takia sitten sinne. Se paistoi läpi Joo. sitten niin vahvasti. Nyt mä oon tulla vaan. <laughs> <laughs> sitten siellä mä olin itse aika pitkään, ja itse asiassa tuossa viime vuoden kesänä, mä istuin palaverissa ja mä mietin sitä, että on, niin kaikki ihmiset sanoivat, että tosi mielenkiintoista, toisi siis rintasyöpätutkimusta ja tosi tärkeää ja niin hienoa duuni, mutta joku niin mulla oli siinä sellainen, että, että okei, okay, tämä on mielenkiintoista, mutta tämä ei ole niin mun intohimo. Että tää ei, jo, joku tässä on ja siis tutkimusmaailmassa on hyviä ja huonoja puolia ja siis äh, Hyvä puoli on se, että sä pystyt vapaasti, aika suhteellisen vapaasti siis toteuttaa tutkimusta ja tehdä niin kuin, niin kuin, no, Yrityksissä on tietty rakenne, joka, joka on hyväkin olla, mutta mm. tota, uh, mihin mä jäänkään? Niin, sitten tota... apua, nyt katkes ajatus. <laughs> pitää miettiä tarkasti, <laughs> kun joo. ei saa paljastaa mitään. <laughs> mä mietin, että niin, niin siis joo, no niin, nyt palas ajatus. Huonot puolet, Nää pitää tälleen kuiskata tänne. Tota, ei vaan siis se, että et se on rankkaa se, että sä väännät, sulla on joku oma niin kun, hypoteesi, että miten asiat vois mennä, ja sä väännät sitä, ja sit se epäonnistuu. Ja mm. rahoituksen on tiukilla. Sä joudut oikeasti, sulla on sellainen, että sun on pakko onnistua, mutta sä et voi tietää onnistuksen. Niin silloin se niin kun, intohimo on pakko olla siellä, että sä jaksat jatkaa sitä hommaa. Niin tätä mä jäin silloin miettimään, ja sitten sit mä päätin, että musta tulee vielä joku päivä yrittäjä. Ja Mun täytyy pysäyttää se <laughs> tässä välissä. Toimiks toi, toi ala, tai toi puoli ainakin, missä sä olit töissä? Vähän, vähän niin kuin heittomerkissä. Mä avaan vähän tätä siinä mielessä, että esimerkiksi mä osallistuin viime vuonna semmoiseen suomalaisen dokumentin kuvauksiin ja ne oli saanut paljon rahoitusta ja oli periaatteessa mm. varma, että pääsen siihen jossain, jossain roolissa. Mutta sitten niiltä oli vedetty rahoitusta pois ja niiden piti tiputtaa sieltä. Mm. Ihmisiä ja pienentää sitä budjettia ja sit siitä elokuvasta ei tullutkaan niin iso, niin laaja, niin kattava, mitä nyt ikinä olikaan fiilistellyt sitä, mutta miten, miten teillä periaatteessa toi homma menee, että okei te lähette tutkimaan jotain rintasyöpää esimerkiksi, mm. mutta onko, no tietysti lääkefirmoilla vähän isommat budjetit, mutta mm. voiko sielläkin tulla kesken kaiken semmoinen, että hei, poikki, rahoitustippu, että älkää tutkiko enää tästä pidemmälle vai miten se käytännössä toimii? Jos, jos mä oon käsittänyt oikein, mä en niissä rahan pyöritys, että olisi päässyt lainaus <laughs> mukana, mutta se on sellainen, että sä niin anot rahoituksen tietyksi ajaksi, niitä myönnetään eri pituisiksi ajoiksi, se voi olla niin kuin puoli vuotta tai se voi olla kaksi vuotta tai jotain muuta. Sulla on tutkimussuunnitelma, jonka sä niin kuin paljastat niille, ketkä sitä rahoittaa, ja sitten sun tavallaan Kannattaa saada asioita eteenpäin, koska sen avulla sä saat mahdollisuuden hakea uudelleen, tai sen avulla niin kun ne rahoittajat näkee, että okei, sä oot päässyt eteenpäin, jolloin sulle voidaan myöntää uutta rahoitusta. Ja tutkimus on aina silleen, että jos sä saat rahoituksen kahdeksi vuodeksi, niin aika pienellä todennäköisyydellä sä saat kahdeksi vuodesta sun koko niin projektiin, siitä alkaa tulla kaiken maailman sivuprojekteja ja muita ideoita, niin, niin se on niin kun tarvittavaa, että et etenee. Aivan, kyllä, kyllä. Tuo on nykyaikainen, modernealla tuollainen biotekki. Joo. <laughs> Okei, okay, sä jäit siihen yrittäjyysajatukseen, että se oli siellä takaraivassa jostain ihmeen syystä. Kyllä. Ja sitten tota, siinä vaiheessa mä aloin tapaa paljon niin kun, uusia ihmisiä. Se oli mun ehkä semmoinen niin tärkeimmistä jutuista, että sai uusia, mä jaoin niin kun, mun ajatuksia ja keskustelin ihmisten kanssa. Ja äh, mä tutustuin, mä olin itse asiassa noissa biohackera silloin. Aina. Te. Siellä tekemässä hommia ja siellä niin törmäsi tosi inspiroivia ihmisiä ja, ja sitten tota, ja muita lukuisia ihmisiä tapasin. Ää, ja sit mä aloin kiinnittää huomiota siihen, että mitä on niin kuin, mun vahvuuksia ja mitä mua kiinnostaa. Ja, ja tota, huomasin, että ihmisten on kauhean helppo niin kuin, avautua mulle ja niin tuntee se turvalliseksi ja että ne saa siitä hyödyn. Sillain, että, että niin kuin, et voi vapaasti olla sitä, mitä on. Ja sitten mä törmäsin yhteen henkilöön, joka sanoi mulle silloin, jotenkin mä en tiedä, se oli tuntematon siihen aikaan, mä en tiedä, miten me päädyttiin puhumaan seksuaalisuudesta, mutta päädyttiin ja siltä tuli kommentti siitä, että et sä sopisit ihan niinku seksuaalineuvojaksi. Ja silloin mä jäin vähän miettiä, että onko tämä niinku ihan riski hypätä niinku toiselta alalta niinku ihan toiselle. Ja varsinkin niinku ulkopuoliset näkee, että mä olin semmoisessa urakehityksessä, että nyt niinku nyt tästä ei ole kuvaa suunta ylöspäin. Mm. Uh, sit tapahtui? <laughs> sitten tapahtui? <laughs> joku vaan niin kliksahti. Mä tein aika paljon semmoista itsetutkiskelua siinä vaiheessa. Kohtasin kaiken maailman omia pelkoja ja muita. Ja sitten uh, sit mä päätin, että mä haen sinne kouluun ja mä pääsin sinne. Mutta. se <laughs> koskaan aikaisemmin miettinyt, että tämmöinen uravalinta voisi olla se juttu? <laughs> no, Oi, ihan puskista ajatus. Mä luulen, että siis, se on mun yksi sellainen aihe, mistä mä tykkään puhua ja keskustella. Mm. Mutta en mä ollut siitä ikinä ajatellut, että se on niin mun ura. Siin, niin, mä siinä välissä tosiaan siis, hain myös polamkiin. ja mä pääsin sinnekin. Et se oli vähän okay. niin kuin mun semmoinen varasuunnitelma silloin. Tai vara ja vara. Vieläkin se vähän kiinnosteli. Mutta, <laughs> tota, mutta tota, joo, tonne mä sitten päätin Et ottanut polppa. Pollahamkin paikkaa vastaa sitten? Vai? No mä sitten luovuin siitä paikasta. Okei, okay, liikaa no, vaihtoehtoja. Joo, joo. <laughs> Ö, ja siis tässä vaiheessa varmaan kuulostaa siltä, että ampuu vähän joka suuntaan. Niin pitääkin. <laughs> kyllä, kyllä. Mutta musta tuntuu siis, että mä oon junnannut tosi pitkään paikoillaan. Musta on hauska, kun mä juttelin kavereiden kanssa, niin että et, et, et ei, että koko ajan sä oot niinku edistynyt just mielentasolla. Että sitä on niinku kehittänyt sitä, mihin suuntaan haluaa lähteä. Se ei vaan ulospäin ehkä näkynyt, että niinku olisi edennyt sinänsä mihinkään suuntaan. Hmm. Mutta tota, silloin mä päätin, että, että mä luovun niin kuin jossain vaiheessa tästä niin kuin edellisestä työpaikasta ja jatkan, niin rupean tekemään siis tosta sitä mun uraa ja kehittää. Mä tarvin siihen energiaa ja tilaa niin kuin oikeasti, hmm. koska kyllä se nyt jos pyörität muutamaa asiaa yhtä aikaa ja varsinkin sellaista, joka ei anna sulle energiaa, niin silloin, silloin se vie sitä siitä, mihin sä haluaisit pistää. Ja tota, sitten, sitten, tuli korona. <laughs> Tämä <oli> tämmöinen tarina. <laughs> mutta siis oikeasti, jos itse miettii, mm. en, ei, ei, tunneta, mutta... Mm. Mä vähän saan sellaisen kuvan, että sä haluat koko ajan mennä eteenpäin mm. ja siis meille sellainen puoli paikallaan oleminen mm. on vähän heittomerkeissä paikallaan oleminen. Mm. Tämä ei niin kuin, homma edistä yhtään mm -hmm. mihinkään, tässä mm. nyt pitäisi tapahtua tai ulkopuolisten silmiä, sä oot tekemään ja vaikka ja mitä, mutta mm. sä oot jo niin kuin, omissa ajatuksissa vuosi eteenpäin, että hei pitäisi, pitäisi mennä jo tonne en mä en mitään aikaa, vaikka mm. niin kuin, oikeasti mm. puhutaan hyvin pienestä aikamäärästä, että vuosi, kaksi, kolme, se on, se ei ole mitään loppujen Jep. lopuksi. mutta se tuntuu silloin, <laughs> niin. että haluaa niinku ihan sikanvaa vaan edistyä. Joo, mutta siinä vaiheessa mulla tuli itse asiassa yksi semmoinen mutka matkaan, koska mun pohjakoulutushan ei ole niinku sosiaali- ja tervey terveydenhuollon ala, ja mä mietin sitä auktorisointia. Se ei siis onnistu mulle, mä pystyn tekemään yrittäjänä töitä kyllä. Mm. Uh, Mutta sitten mä siihen, silloin mietin, että haluaisinko mä niinku opiskella vielä seksuaaliterapeutiksi. Ja mä rupesin miettimään, että voisinko mä opiskella jotain muuta vielä pohjalle. Uh, sitten mä selailin kaikenlaisia vaihtoehtoja. Ja jotenkin sieltä ponnahti niinku silmään neurotieteet. Ja mä otin itse neuropsykan kurssin ja mä tein sen. Ja mä huomasin, että työn ohessakin mä jaksoin niinku siis lukea sitä ilta myöhään, ja mulla tuli ajatuksia, että miksi tätä ei ole mietitty ja mikä tässä on. Ja sitten mä niinku hiffasin, että tämä on se mun juttu, että niinku neuropuoli. ja mä hain siis yliopistolle opiskelee, mä hain itse kahteen ohjelmaan, mä olin hakenut myös edellisvuonna, mutta eri ohjelmaan. tai toinen niistä oli sama. Mm. Ja silloin mä en päässyt, ja musta tuntuu, että mä olin feilannut tosi monta kertaa, siis mä olin hakenut muitakin työpaikkoja, myös. <laughs> niin, niin tota. Ja siis päässyt niin kuin ihan viime metreille asti, niin ihan vikat haastattelut ja sitten on tullut kieltävä vastaus. Niin ehkä sekin vähän tuntui siltä, että, et en mä edisty mikään, voiko musta ikin tulla mitään. Ja sitten tota, se on hauska, mä itse videoin tätä mun koko prosessia, mulla on ne jossain tuolla tallessa. Onko niin, ne julkisia? Ei. <laughs> <laughs> ehkä, vielä. Ehkä joskus. <laughs> Mutta siis se niin kun, äh, oli aikamoinen matka sitten, kun päätin että mä haen tota, Maisteri -juttuu, koska mä tajusin, että se on se niin unelma, ainakin tällä hetkellä niitä on lupa vaihtaa, mutta niin kuin, uh, se jotenkin se, että mä uskottelin niillä videoillakin itselleni, että, että, kyllä mä pääsen sinne, tämä on, niin kuin, on mun juttu, ja sitten välillä että ei, en, mä en ole nytkään päässyt mihinkään, se oli semmoista oh. niin kuin mielenkamppailua, että mitä niin kuin tapahtuu, ja mulla sitten kävi lopulta niin, että mä sain molemmat paikat, mihin mä hain, ja sitten... <laughs> elämä edessä. <laughs> siis teit sä niitä videoita vaan itseäsi varten silleen, että sä niinku boostasit omaa itsevarmuutta ja itseluottamusta siihen, että ei vitsi, kyllä mä, kyllä mä niinku pystyn tähän, että jos joku ei esimerkiksi uskoisi suhun, niin sun pitää itse luottaa siihen, ja sulla se video, video, sisältö on ollut semmoinen, mistä sä saat niinku tosi selkeän kuvan tai saat vahvemman luottamuksen siihen, että nyt kun mä oikeasti sanoin tämän ääneen ja näin itteni videolta sanomassa sen mm, ääneen, niin tämä niinku, tää niinku oikeasti toimii tämä homma. Joo, siis mä oon lueskellut paljon kaikenlaisia kirjoja ja näissähän tämmöisissä mielenkehittämiskirjoissa on paljon sitä, että elän nyt sitä, niin kuin, mitä sä haluut tavallaan tulevaisuudelta, että ei riitä se, että sä niin kuin, unelmoit siitä, vaan ala elää sitä asiaa, niin se on ollut yksi driveri tuolla taustalla, että on sitten ollut silleen, että... niin kuin sitä on puhunut itselleen, mutta kyllä mä sanoisin, että tärkein on kuitenkin sitten tavallaan se, että se on tuntunut vaan niin kuin oikealta ja samalla tavalla sit niin elää sitä, versus se, että on vähän silleen, että no okei, tota mä voisin haluta ja sitten yrittää niin kuin väkisin vääntää, niin ne videot toimi kyllä jo sellaisen, ja sitten Niitä on ollut ihan hauska katsoa itse. <laughs> <laughs> mä, mä oon myös videoinut mun äh, haastattelut. Ne on aika kauheita katsottavaa. <laughs> siis etukäteen ennen kuin sä meet haastatteluun vai no, ne niin siihen, uh, tämän... siihen samaan aikaan, kun ne tapahtuu? Samaan aikaan. Ne samaan aikaan, okay. okay. oli niin etänä tämän maailman tilanteen takia, niin mm -hmm. ne on nauhoitettu. <laughs> Käytitkö sä <laughs> muita tuollaisia itsetunnon bustaamiskeinoja kuin videointi? Minkälaisia keinoja sä siinä hyödynsit? <laughs> Hmm. Kirjoitusta. Mä oon, joo, mä oon kirjoittanut ehkä semmoisia enemmän semmosia pelkoja niin alas ja niille tavallaan semmoisia vastaväitteitä, semmoisia mitä on mieleen tullut. Mutta mulle semmoinen tärkein on ollut kyllä ihmisten kanssa keskustelu. Et se on niin kun se, että mä saan jonkun kanssa keskusteltua, niin mä saan ulos sen asian, jolloin se on, hmm. saa niin muodon versus se, että se on mun pääsi kasvaa ihan jäätäväksi. Ja sitten samaan aikaan. Kun puhuu niitä ajatuksia, vaikka olisivat kuin raakileita, niin tavallaan joku on aina elänyt jonkun asian. Joku tietää aina jostain jotakin. Niin tavallaan ne on sitten auttanut rakentaa sitä ja samaan aikaan niin saa semmoista myötätuntoa. Tai sellainen, että joku tietää, miltä joku tuntuu. Niin kuin epätehän kukaan tiedä, miltä sun sisällä tuntuu. Mutta, mm. mutta silleen niin kuin osaa jeesiä sanoilla siinä kohtaa. Mä saan, mä saan tuosta ainakin silleen kiinni, että itsekin aika paljon pyörittelee asioita päässään, mutta sitten kun sä menet puhumaan niistä jollekin ystävälle, ja vähän niin kuin tietämättään tai silleen sivulauseessa kysyy sen mielipidettä, vaikka silleen loppujen lopuksi ei välttämättä halua mitään muuta kuin avata niitä ajatuksia ääneen, ja <laughs> sieltä tulee sitten kaverilta semmoinen kommentti, että Tämä on ihan selvä. Sä niin puhut niin intohimoisesti mm. tätä tuota, asiaa kohtaan, että tee se. Sen kun teet sen, mitä sä enää edes mietit mm. silleen, Niin, totta. Näin se menee. Yep, että, yep, Se vaan, Herättelee Niin, vähän se vaan niin kun, avautuu se tilanne <laughs> vasta sitten, kun <laughs> joku oikeasti pysäyttää, että hei, kuuntele nyt itseäsi, että mm. mä olisin tehnyt sen jo. Että, <laughs> mitä sä ootat vielä? <laughs> Mutta siis tässä on hauska itse mun yksi kaveri silloin, jonka mä oon tuntenut niin kuin kymmenen vuotta sitten, kuka, niin, kelle mä silloin puhuin siitä neurokirurgiasta, koska nyt tämä ympyrä ns. sulkeutuu, ää, niin just huomautti vähän aikaisemmin, että niin, sä puhuit jo silloin tuosta. <laughs> ja siis voi kuulostaa vähän, että on tuhlannut aikaa kymmenen vuotta, mutta tässä on oppinut ihan jäätävästi kaikkea ja oikeasti niinku tutustunut siihen, miksi haluaa jotain. Hmm. Niin, niin tota, joo. Siis tämä polamkiki kiinnosti siis niinku, ää, seksuaalirikosten takia. Että nämä kaikki niinku on jollain Aivan. tasolla liittynyt toisiinsa. Ja sitten se, että on päässyt työskentelemään yliopiston, niin tavallaan herätti siihen, että okei, täälläkin on mahdollisuuksia tehdä, niin kun, tai että voi tehdä tämänkin tyylistä työtä. Jo. Ja tämä tiivistää sitten kaikki, tämä viimeisin alan valinta. Kyllä, kyllä, tämä tiivistää. Mun tota, intohimo olisi nimenomaan niin kun, tavallaan tutkia, mitä, mitä, aivoissa tapahtuu ja seksuaalisuuteen liittyen. Sitä mä en vielä tiedä, että mikä se mun viimeinen aihe tulee olemaan. Et tota, sen aika näyttää sitten. Vielä voitaisiin tuohon uravalintaan tai urapolkuun vähän palata siinä mielessä, että me vähän niin kuin käsiteltiin tuossa aiemmin jo tätä aihetta, mutta semmoista rohkeutta, ehkä avointa mieltä, mitä se vaatii vaihtaa toiselta urapolulta toiselle, itse on tehnyt sen saman, mutta mitä, miten sä oot tätä asiaa niin kuin käsitellyt, just toi, että okei, okay, no tämä tää periaatteessa voisi toimia tämä edellinen ura tai se voisi viedä johonkin, mutta sitten se ei ole kuitenkaan tuntunut ihan semmoiselta intohimmalta, niin miten sä oot itse kanssa tämmöistä asiaa käsitellyt, että mikä, mikä se loppujen lopuksi sai sen ratkaisun tekemään tuommoinen aivan suunnanmuutos, niin sanotusti. Apua. <laughs> Monimutkainen <laughs> kysymys, mutta voit lähteä purkamaan ihan mistä vaan. <laughs> um, mä oon ehkä ihmisenä semmoinen elämänjanonen. Ja sitten, no meitä on monen lähtöä, mutta mulle se on sellainen, että sä voit tehdä työtä myös sen takia, että sä haluat saada rahaa, että sä saat jotain muuta. Mutta mulle se työ on semmonen, mihin mä haluan pistää sitä mun intohimoa. Se on niinku mun tyyli elää. Ja tämän takia niinku sen pitää olla siis semmonen, mikä mua oikeasti kiinnostaa, koska se mun ura on iso osa mun elämää. Tämä olisi niinku ehkä semmonen, miksi, miksi mm. lähtisin, lähtisin tekemään uudelleen tuota samaa. Mm. Mutta se on varmaan sitten niinku seuraava askel, että mä ymmärrän tämän itsessäni niin on se, niin kun, no, se itsensä tutustuminen. Se, että ymmärtää, niin kun, tai huomaa, että niin, siis mä huomasin ihan niin kun reaktioit siinä justiinsa, kun mä opiskelin sitä neurokurssia tai pääsin tähän seksuaalisuusopintoihin mukaan, niin se mun tyyli suhtautuu siihen, niin mä huomaan niin mun mielessä semmoista, että tavallaan niin sitä väsyttää vaan se, että mä käytän siihen paljon aikaa, mutta se aihe ei väsytä niin ollenkaan. Niin oli, Semmoisia, mitä havaitsi. Öö, sen itsensä tutustumisen jälkeen ehkä sitten piti tehdä se työ niin kun ulkopuolelta tulevien odotusten kanssa. Et se oli niin kun, omalla tavallaan haastavaa. Nyt tulee taas vaikea kysymys, <laughs> mutta ehkä se on vaikea, ehkä se on helppo. Ei nyt määritellä suuntaa valmiiksi tässä, mutta siis toi. Just toi uran vaihtaminen ja sit itsensä tutustuminen vähän siinä välimaastossa, niin minkä, minkälaisten kysymysten kautta sä lähit purkamaan sitä tilannetta, että hei, kannattaako tämä nyt oikeasti tehdä? Et miten, miten kauas sä esimerkiksi mietit tulevaisuutta, että okei, okei se, no joo, intohimo on ihan selkeä, että sitä suuntaa kohti kannattaa mennä, mutta moni ei uskalla ottaa sitä, Steppi. Oliko sulla niin jotain semmoista? Mm -hmm. Niin, jotain kysymy kysymyksiä ehkä mä haluaisin kuulla, että mit mitä sä niin kysyit itseltäsi? Oliko siellä mitään selkeää kysymystä? Tota, tota. Siis varmaan semmoisia huolia ainakin oli, että et onko tässä mitään järkeä ja semmonen, että et mitä, jos, mitä jos mä niin kun teen tosi tyhmän valinnan, että et mä en niin tuu samaa asioita eteenpäin rahallinen tulohan loppu niin loppuu aina hetkellisesti silloin, kun teet jonkun ison muutoksen, ellei että sä niin suoraan suunnitellut sitä valmiiksi, miten, miten niin haluat tehdä, mutta siellä oli riskejä, mitä mietti tosi paljon, että niin, onko tässä mitään järkeä, se oli ehkä semmoinen, mitä eniten, eniten pohti. Ja vastasinko sun kysymykseen? Oliko siinä mitään järkeä? Olisin. Oli siinä. <laughs> Oli. <laughs> ja kyllä siinä on vieläkin. Hy hyvä, hyvä. Miten tämä mainitsit tuossa, on ulko, ulkopuolelta tulevat paineet, niin oliko ne miten suuria? Mistä, mistä päin tuli suurinta painetta sitten? Et älä älä tee noin, älä tee noin. <laughs> um, sanotaanko, että kukaan ei sinänsä sanonut, että, että älä tee noin, mutta tosi niin kun, siis oli myös ihanasti sitä tukea, mutta oli myös niitäkin kyseenalaisti. Ja ne kyseenalaistavat ajatukset oli niin kun, tismalleen samoja, mitä, mitä oli niin itsellä. Että onko tuossa mitään järkeä, sä saisit kehitettyä tätä uraa, niin kun, missä sä oot jo. Ää, ehkä erityisesti tämä... Mä itse koen, että toi seksuaalineuvonta on sika tärkeä työt myös, mutta sitten niin kuin, tie, tietyt ihmistyypit ehkä niinku mieltää sen leimaamatta ketään, vähän semmoiset hihuloinniksi, sillä että et hmm. niinku saat oikeasti semmoisella uralla, mistä sä saat rahaa ja sitten hyppäät johonkin niinku, tavallaan mie mielen kanssa työskentelyyn. Ja, niin, niin, tota. ja sitten se, että et mä en enää ole niinku, no, omasta mielestäni ihan suhteellisen nuori, mutta ei kuitenkaan niinku, en enää Iha, ihan siellä <laughs> urani alkuvaiheessa, niin sitten sitä, että et milloin se meinaat asettuu. Ja sellaisia niinku, tommosia kysymyksiä tuli tosi paljon, että eikö et, et, et sun pitäisi niinku, vaan nyt niinku, tehdä sitä uraa, että et jos rupeat opiskelemaan, niin sä nyt taas elää tosi niinku, pienillä rahoilla. Ja sitten sit sä et ostettua taloa ja tehty tämmöisiä perusjuttuja, jotka sopii mm. joillekin. Mutta sitten kun ne oli mulle silleen, että okei, et jotkut asiat niistä olisi ihan kivoja. Kyllähän se niinku, raha mahdollistaa paljon. Mutta en mä sen kustannukselta että mä olen sit loppuelämän niinku katkera siitä, että okei, mä en silloin joskus tehnyt sitä valintaa. Joo, tuota tota varmasti katumaan tätä tuota päätöstä, mm -hmm. kun se tuntuu niin vahvalta. Ja niinhän sitä sanotaan loppujen lopuksi sitten, että jos sä teet jotain intohimoilla ja panostat siihen täysin, niin se raha tulee kyllä jossain mm -hmm. vaiheessa sullua. Että kyllä se, se on ihan siisti, ostaa se kämppä vaikka viisikymppisenä mm -hmm. sitten, että mm -hmm. ei tässä niinku mikään hätä silleen mm -hmm. ole. Mutta okei, tukea oli paljon ja ei-sanojiakin oli vähän siellä välissä, mutta siis siihen kohtaan törmää aina itsekin esimerkiksi, kun on paljon, paljon muuttanut ja tälleen, niin mulla on ehkä vähän sellainen tapa, että mä en kerro edes mitä mä oon tekemässä, että sitten vasta niille niin parhaille ystäville, jotka tietää, että okei, noin, niin kuin, antaa jotain arvoa tälle mun niin kuin, ratkaisulle, että niillä on jotain, jotain annettavaa ne ei varmasti... Niin kuin, Ammu sitä alas, että hei, ei tässä ole mitään järkeä. Mm, mm. Et ehkä vähän suojelee itseä sitä kautta. Mutta... Mm. Mm, kyllä se, niin kun, <laughs> se on... Niin kun, ehkä tiedä, mä en tiedä, missä se niin kun, raja menee, että milloin kannattaa myös... Tämä on mielenkiintoinen kysymys. Mä aloin miettiä, <laughs> koska tavallaan niin joskus ne on myös tosi tärkeitä, ne kyseenalaistavat kysymykset, että sä niin kun, myös pohdit ne, riskit, koska ne on olemassa siellä niin tavallaan, että ne on tuttuja ne ei yllätä sua. Mutta toki sit siinä alkumetreillä, kun sitä ratkaisua tekee, niin sitten se voi olla vähän niinku, mm, haastavaa, ellei ole niinku ite. Ehkä se, että jos on itse miettinyt sen selkeästi ja siitä on vahva tunne, niin sitä on niinku vaikeampi horjuttaa versus se, jos sitä työt ei tehnyt itsensä kanssa. Niin silloin, jos alkaa tulee niitä kyseenalaistavia asioita, niin sitten tavallaan saattaa helpommin kääntyä niihin. No toi on kyllä ihan totta, mutta tässä tapauksessa kuulostaa aika selvältä toi sun päätös kuitenkin, että hei, tämän haluan tehdä, että voitte yrittää heittää, heittää, sinne jotain Anteekä kapuloita. Niin, jos onnistutte perustelemaan, niin mietitään. Mut mikä sulla nyt tällä hetkellä sitten on suunta yritys, yrityspuolelle, Haluaisit yksityisyrittämään mm. just tuolla alalla ainakin ilmeisesti. Ja opiskelut jatkuu sitten syksyllä taas. Onnittelut opiskelupaikasta. <laughs> Joo, siis pakko muuten sanoa tässä välistä opiskelupaikasta sen verran, että mä niin kun, tittelihan on ihan jees, mutta mulle itselle se on semmoinen, että se mahdollistaa niin kun, äh, käyttää aikaa mielenkiintoisen aiheen opiskeluun tulla siinä paremmaksi. Mm. Et se, oli niin kun, se on enemmän sen takia hyvä... Öö, tulevaisuus näyttää. <laughs> mulla on kaikilla maailman haaveita, öö, mutta mä oon kyllä huomannut, miten tässä elämässä menee, että ne haaveet on silleen hyvä olla siellä, mutta sitten niiden suhteen on hyvä myös olla joustava ja niin kun pitää se mieli avoimena ja niin sitten, jos sieltä tuleekin semmoisia, että hei, tota mä en ollut ajatellut, että tohon voisi lähteä. Mä itse tota, uskallanko paljastaa minun <laughs> soin haaveita. Ö, siis jollain tavalla olisi kiva olla tutkimuksessa, jollain tavalla asiakastyössä. Mä oon itse sellainen, että mä rakastan olla monessa projektissa yhtä aikaa mukana. Ne antaa mulle energiaa, kun mä pystyn vaihtaa pikkasen välillä sitä, mitä tekee. Mm. Ja voi olla, että tekee jonkin aikaa toista hommaa ja sitten siirtyy toiseen. Mutta tota, ö, siis yhdistää tämä niin mieli ja seksuaalisuus ja... Mä itse mä näkisin, että on tärkeää olla ihmisten kanssa, niinkun, että on sitä asiakastyöt, koska sitten mä tiedän, mitä, mitä on meneillään ihmisten mielessä, missä tarvitaan apua, mutta mä itse nautin enemmän semmoisesta, tai enemmän, toi väärä sana. Hmm. <laughs> Ö, silleen niin kuin, miten sen sanoisi? No vaihtelevuus ja... No, mä haaveilen siis, että joskus mä pääsisin puhumaan noista aiheista enemmän ihmisten kanssa, ehkä isommalle yleisölle. Saa nähdä. Se on niin ison, Iso haave. Mitä tuommoinen ammatti ihmiseltä niin vaatii? Varmaan empatiaa paljon, mutta onks, kuinka paljon koulutetaan ylipäänsä niin seksuaaliterapeutteja Suomessa? se sanoa tähän? Minkä tason koulutus am amk -puoli tää vai? on amk siis, Tämä on siis seksuaalineuvoja ja tästä voisi mennä vielä terapeutiksi. Aivan, siitä uh, tulee uh, steppi. Joo. Tota, tämä on siis semmoinen, että sinulla pitää olla pohjakoulutus olemassa, jolloin tämä neuvoja vuoden ja sitten terapeuttikoulutus vuoden. Okay. Siellä on tosiaan oltava jotkut... Niin kun, ja perustelut, miksi. Et se on niinku tsekattu sun kanssa, että sopii siihen. Se on aika paljon niinku semmosta, mm, niin kun joudut itse paljon opiskelemaan sen ohella, mitä, mitä on jotain lähipäiviä mm. olemassa. Ja, ja tota, mikä sun kysymys on? Mitä, ne vaatii? <coughs> joo, mitä <coughs> se vaatii? Periaatteessa joo. Mitä se vaatii? Minkälaisia luonteenpiirteitä esimerkiksi itse koet, että on sulla vahvuuksia tolle, tolle alalle? Mm. Sanoisin, että mä oon, mä oon aika utelias. Siit on, siitä on hyötyä, koska silloin mua kiinnostaa kuunnella ihmisten niin kuin, tarinoita. Siellä mulla on semmonen niin sanoisin, että olen hyvä sydäminen ihminen. haluan auttaa oikeesti ihmisiä, että se on siinä tosi tärkeä. Ja se on myös tärkeä, että pystyy olemaan avoimella mielellä, että sä oleta ihmisistä mitään, vaan oikeasti annat ihmisille mahdollisuuden kertoa niiden oman tarinan niiden näkökulmasta. sitten mulla on semmoinen erityiskyky. Oh, mahtavaa, supervoimia. Joo. mä sanoisin, siitä on hyötyä tietyissä keisseissä. Semmoinen, niin mä kykenen eläytymään ihmisten tunnereaktioihin ja ymmärtää niitä mutta mulla on myös kyky lokeroida asioita, jolloin esimerkiksi jos joku tulee ja keskustelee munkaa traumasta, mä kykenen niinku eläytyä siihen, mutta mä en ota sitä itselleni, öö, joka helpottaa siis siinä tavallaan, niinku, että mä en jää pyörittelemään sitä itsekseni. Hmm. Öö, toki sä voit niinku neuvonan tehdä valinnan, että haluatko sä näitä tapauksia niinku itselle asiakkaaksi vai ei, mutta niinku, itsellä tuntuu se sillä tavalla, niinku, että totta kai se mua liikuttaa mutta jotenkin sen pystyy laittaa omaan boksiinsa, että on tämän henkilön niin kuin, oma tarina ja se ei ole niin kuin, mun tarina. En tiedä, saako tässä kiinni. Mut tätä mä mietin silloin, kun mä sinne polamkiinkin hain, niin, niin, niin tota, just seksuaalirikokset, niin nehän on siis ihan, ihan, hirveitä ja varmasti niin kuin, psyykettä jonkin verran heiluttaa, mutta mm. se kyky lokeroida asioita niin helpottaa sitä käsittelyä. Joo, todellakin saa kyllä oman mielen, mielen alas, mm. jos jos alkaa kantaa muiden taakkoja periaatteessa hartioilla. Ihan sama se on fysioterapiankin puolella. Mm. Ainahan se tulee, mm. tulee vähän sen, yleensä sen negatiivisen tarinan kautta, että sattuu näin ja näin ja näin ja nyt pitäisi kuntouttaa ja mieli on maassa, mm. ja en pysty liikkumaan silleen, että jos, sä, jos sä otat sen liian raskaasti itsellesi ja viet sen kotiikin mm. vielä pyöritettäväksi, mm. niin kyllähän se henkisesti on aika raskasta, mutta on hyvä taito kyllä tuolla tolla alalla. Jep, jep. No, mites toi, mistä saat kiinnostunut semmoisen ihmismielen opiskeluun sitten, mikä liittyy tähän sun <laughs> <laughs> tiukkaan ala? Mä vähän, vähän kierrän tätä seksuaalisuutta, koska se on varmasti Jou. sitten oma aiheensa mm. erikseen, me tätä mm. ehkä se seuraavaa jaksoa, mutta miten niin kuin ihmismieli, kuinka kauan sä oot esimerkiksi ollut kiinnostunut tämmöisestä? Alasti. Se ei välttämättä esimerkiksi ole aikaisempaa koulutukseen. Sitten. En hmm. tiedä, onko teillä koulutuksessa olla jossain biolääketieteessä hmm. ollenkaan sellaista. Ihmismieli, apua. Ehkä se niin kun, neuroplastisuus. Se, että pyst, niin kun, siis ihmisen mieli vaan on jotenkin älyttömän kiehtova, Se, miten se pystyy sopeutuu asioihin. Se on varmaan ollut semmoinen. Tavallaan aina siellä niin kuin myös ö, omasta vähän rankemmasta historiasta johtuen, niin miten se mieli on silti tavallaan kaikista niistä niin kuin, kovimmistakin kolauksista selvinnyt. Niin se on ehkä ollut se. Ja sitten ö, sit mä oon sattunut tapaamaan ihmisiä, kenen kanssa on päässyt. Niin kuin vähän nörtteilemään, vaan salaisesti vähän nörttiin, <laughs> niin, niin, niin tota, ää, puhumaan siis kaikista, niin kun, miten kehittää itteensä ja miten niin kun, kehittää omaa mieltä ja, ja näin, niin mä luulen, että se on niin sitä kautta tullut alun perin se kiinnostus. Ja sit siellä on niin paljon ratkaisemattomia asioita. <laughs> ja saattelit ajattelit lähteä ratkaisemaan <laughs> niitä, <laughs> niitä <laughs> Mahtavaa. Kaikkia pitäisi kiinnostaa niin ihmismielipsykologia. Mm. Ja siis se on ehkä yksi maailman siisteimmistä asioista, mm. jota ei varmasti tule ratkaisemaan silleen, kukaan täysin. Pienen hetken. Ei, ei pienen hetken, mutta siis toi, mitä tuo nörtteily mm. tulee. Niin se on nykypäivänä hieno juttu, jos niinku kiinnostaa teknologiaa. teknologia. Ja mm. Jos vielä osaa koodata, niin vielä parempi. Oiko osaa. <laughs> oh. Siihen et ole vielä lähtenyt? En, siihen en ole vielä. Mä oon kokeillut. Äh, Okei. Okay, tota, oli meillä tuossa edellisessä koulutuksessakin jotain koodauskursseja. Oho, wow. joo, joo. Mä feilasin sen kaksi kertaa ja <laughs> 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 sitten tota, sit menin juttelemaan opettajan kanssa ja yhdessä me sitten ratkottiin niitä. Niin ei ollut ihan mun juttu. Haluisin osata, mutta. Joo, mutta niitä koodikieliäkin on niin paljon, että se pitää <laughs> muutaman niistä masteroida, niistä sadoista tuhansista, mitä niitä ikinä onkaan, niin varmaan pääsee aika pitkälle. Jep, Jep. <laughs> Voitaisiin pikkusen puhua semmoisesta suorituskeskeisyydestä. Se on ehkä, ehkä, ollaan sivutettu sitä pikkusen, mutta me puhuttiin tuossa aiemmin, että kuitenkin on ollut sullekin semmoista vähän suorittamista silloin nuoruudessa ja just, just koulutusten suhteen ja tälle, että pitää niinku päästä eteenpäin elämässä koko mm. aika, mikä on monelle tuttu, ja ollaan podcastin puolella aikaisemminkin puhuttu useamman kanssa suorittamisesta, niin miltä sun elämä tällä hetkellä näyttää? Onko se suorittamista, vai oletko siitä päässyt? Ja jos oot niin, mi mi minkälaisten asioiden kautta sä oot lähtenyt purkamaan tällaista ajatusmaailmaa? Hmm. <lopuhun> Papa, mä sanoisin, että mun elämä... Ei ole tällä hetkellä suorittamista, äh, mutta balanssi kaikessa, että kyllä mä kykenen suorittamaan asioita, jos siihen on tarve. Et jos täytyy saada jotain asioita eteenpäin, niin mä en näe sitä pahaksi, että mä saatan joskus niitä suorittaa, mm. niin kun, että asiat hoituu. Mutta semmoinen elämän suorittaminen on niin kun jäänyt tällä hetkellä ja toivon mukaan tulevaisuudessakin niin kokonaan. Tavallaan se, se, millaisessa ympäristössä on elänyt ja tavallaan se yleinen mindset, mitä on, niin ehkä on ollut. Mä luulen, luulen että meidän tavallaan sukupolvi alkaa olla sitä, että niin kuin, tavallaan... Okei, tää lähtee karkaa jonnekin käsistä, <tos> <tos> mutta, <tos> <tos> tota, mutta niin kuin meidän sukupolvella on resursseja siihen miettiä, niin että, että sen elämän ei täydy olla suorittamista, jos miettii aikaisempia sukupolviin, niin esimerkiksi sodiste, joka on kauan loppupeleissä kuitenkaan, mm -hmm. niin se on ollut erilainen elämä silloin ja on ottanut aikaansa että on päästy tähän pisteeseen, milloin pystyy. Mutta edelleen ne elää ehkä siellä niin kuin ihmisten mielessä, miten elämää kuuluisi suorittaa, että äh, et sä et niin kuin, tavallaan menetä sun koko kaikkia tuloja ja että sä oikeasti pärjää elämässä, niin, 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 se tavallaan on siellä niin kuin vahvasti juurtunut ja ei mikään ihme. Sitä on tarvittu jossain vaiheessa tosi paljon ja ihan varmasti niin, kuin, niin no, joissain määrissä, niin kuin sanoin, niin se suorittaminen voi olla ihan hyödyllistä, mutta se, että se ei hallitse sitä niin kuin elämää, mä suoritan läpi tämän mun elämän enkä niin kuin ikinä pysähdy ja mieti ja elä sitä. Oot oppinut pysähtymään. Joo, paitsi silti ootan joka suuntaan, mutta aina aika ei Joo, mutta mä luulen, että kaikilla jossain määrin, jotka tähän podcastiin on eksynyt, niin on sellaista suorittamista, taipumusta tai ainakin ollut ja mm. suurin osa on sellaisen pysähtyneisyyden sitten, tai sellaisen rauhoittumisen löytänyt väkisin. Esimerkiksi no itse asiassa vastikään kun Jaakko Halmetojan kanssa puhuttiin, niin Jaakko heitti hyvin, että kun nostin, nostin tämmöisen pysähtyneisyyden ja rauhoittumisen esille, että hei, nykyaikana se on sellainen nouseva trendi, Jaakko heitti no tämä maailma on niin sekaisin, että sitä vähän niin tarvitaan, että <laughs> nyt ihmiset alkaa niin että sun on pakko pysähtyä mm, ja mm. sulla on oikeasti resursseja pysähtyä ja se on hyvin hyödyllistä sulle mm. kokonaisvaltaisesti terveydenkin näkökulmasta, että hei, Rauhoitu, rauhoitu hengitä. Jep, ja siis ihmisillä on niinku eri tyylejä. Mun mielestä sitäkin kannattaa niinku kuulostella, että osa tarvii enemmän niinku sitä omaa aikaa, sitä pysähtymistä pidemmän ajan, öö, koska mä kuulen usein sitä, että et sä, niinku, sä meet joka suuntaan koko ajan, että eikö sun pitäisi välillä rauhoittua. Mm -hmm. Mutta sitten pitkän kaavan mukaan on opetellut sen, että et esimerkiksi jos mä mietin viikkotasolla, niin mä tarviin viikosta yhden päivän, milloin mä en tapaa ketään. Se on niin kuin mun tyyli. Et, et siitä alkaa, jos tulee toinen vapaa, niin kyllä mä sen pystyn olla, mutta sitten mä vähän kyllästyn siihen. Ja mä tykkään niin kuin puuhailla, mutta se yksi päivä on semmoinen, milloin... Niin kuin, ja toki mulla on niin kuin jokaisessa päivässä sitä omaa aikaa, mutta yksi kokonainen päivä on mulle toimiva. Ja mun mielestä se on myös silleen, niin kuin, että, että, jos sanotaan, että pysähdy, niin se ei tarkoita sitä, että sun on pakko pysähtyä niin kuin ihan kokonaan lopullisesti pitkäksi aikaa tai jotain muuta, vaan just se oman näköinen pysähtyminen on semmoinen tärkeä. Löytyykö sulla kalenterista ihan nämä pysähtymispäivät? Tota, tota, tota. Ää, Mä muun muassa, tulee paljon yhteydenottoja, niin sit mä aina mainostelen, että et sunnuntai on mun päivä, niin en, en näe ketään, mutta sitten ne saattaa muuttua kyllä ne suunnitelmat siellä. Mutta kunhan sinne ei ole suunniteltu mitään. Se on semmoinen ehkä mun niin tyyli. Että yksi vapaa päivä. no, toi on hyvä. 6 kautta mm. <laughs> seitsemän. luulen, että tästä me on aika hyvä, hyvä hypätä tuohon viien kysymyksen pariin. Tinti -tinti -tinti <laughs> tiukkoja, tiukkoja kysymyksiä luvassa taas. Mikä on sun lempikirja ja minkä takia? Voi sanoa useampiakin. <laughs> mä mietin, mulla on paljon lempparikirjoja, mutta sitten mä halusin nostaa ehkä yhden. Joo, joo. Semmoinen kun miesseuralainen. Aa, oh, se on nostettu aikaisemmin. Joo, mä sanoisin sen. Se oli mun ykkösvalinta. Sitten mä mietin, että pakko sanoa ehkä vielä toinen. No, tää on todennäköisesti, tää, tää, tulee joka tuutista. Tää luo itsesi uudelleen Joe Dispensalta. Se on varmasti ehkä semmonen toinen merkittävä kirja. No, ehkä mun kaksi. On mulla sit muitkin, Mut. Myy meille tuo ensimmäinen kirja. Mikä siinä suuniskin? iski? No olihan se hyvä. <laughs> <laughs> siis, siitä tuli hyvä. Hymyilytti kovasti, kun mä luin sitä. Mutta siis pääsyyn, minkä takia mä koin sen koskettavana, niin se, mitä niinku, musta tuntui, että valtaosa, en voi sanoa kaikki ihmiset kaipaa, mutta valtaosa ihan missä tahansa suhteessa, oli se ystävyyssuhde tai romanttinen tai seksuaalinen tai jotain muuta, niin sitä, niin kuin mikä siitä kirjasta välittyy, niin semmoinen, että mitä ihmiset niin kuin kaipaa, ketkä osti näitä palveluita, niin on, on tavallaan se, niin että kaipaa jotain toista henkilöä, kuka on läsnä, kuka kuuntelee sua oikeasti, kuka on niin siinä. Mm. Niin, niin, sitä, sen jotenkin, se viesti oli niin tärkeä, mitä haluaisi niin kuin painottaa aina ihmisille. Että sekin, sekin riittää, ei tarvitse mitään ekstreemiä vaan se on semmoinen perustarve aika usein, sanoisin. Mm, läsnäolo. Joo. Mutta toi varmasti korostuu nykyaikana vielä erityisesti. Varsinkin tällä korona-aikana, kun sä mm. et saa mennä mihinkään heittomerkeissä. Ja sitten on kaikki on verkossa nykyään, mm. niin kyllä se, niin se oikea läsnäolo mm. sitten Sitä korostuu. Arvostaa. Kyllä. Mm. Ja se tarve, niin varmasti on mm. moni huomannut, kaikki tulee hulluiksi heittomerkeissä mm. siellä neljän seinän sisällä. Me itse asiassa just pakko sivu, sivu pää, että, <laughs> niin siis, just keskustelin tästä niin läsnäolosta ja itse havahduin siihen, että, mm, et mitä sillä niin tarkoitetaan. Tää mä aloin pohtia sitä. Niin, koska on erilaisia päiviä niin voi olla vähän huonompi päivä sillä tavalla, että ei pysty keskittyä näin. Mutta tavallaan mulle se läsnäolo on sitä, että sä pystyt olla just sillä fiiliksellä, kun sä oot siinä niin tilassa. Niin se, että et siitä ei ota semmoisia paineita, että nyt mun pitää niinku täysin intensiivisesti tänään keskustella tosi diippei juttui. Vaan se on silleen, että mä oon siinä semmoisella ololla, kun mä oon ja niinku keskityn tavallaan siihen toiseen ihmiseen myös. Okei, okay, tosi hyvä näkökulma. Itse on pysähtynyt miettimään mm -hmm. ollenkaan että aina yrittää olla silleen satalasissa, kun mm -hmm. siinä on joku toinen tilassa, mutta sitten se huomaa vaan omissa energioissa että mm -hmm. ei, ei vaan lähde nyt mm -hmm. että, mm -hmm. että ei, ei, jos tämä vaikka riittää sitä, mitä tällä hetkellä pystyn antaa. Okei, okei. Siinä kaikille pohdittavaa. Toinen kysymys, lempilifehack. Okei. Okay. <laughs> <laughs> Mulla on tässä lista tässä pöydällä. Tulee Mä yritin monta. yhdistää niinku, niinku nämä yhteen, että nämä kuulostaa yhdeltä. Ehkä semmonen niinku tärkein on, että opiskele itseäsi. Tämä on niinku semmonen juttu. Niinku opiskele sun kehoa, opiskele sun mieltä varsinkin nykyaikan meillä on tosi paljon kaikki, jos miettii kehoa ja ravitsemusta, tosi paljon eri diettejä ja, ja kaikki neuvoi, miten, miten tehdä, ja myös mielen kanssa meditaatio ja kaikkea muuta, alkaa tulla niin kuin kaiken maailman ohjelmiin, jotka on tosi makeita, ne antaa sulle niin kuin ideoita, mitä voit tehdä. Mutta me ollaan kuitenkin, okei okay, kaikki on ihmisiä, mutta meidän kehot ja mielet toimii kuitenkin pikkasen eri tavalla niin se on ihan sika tärkeää, että sä niinku tutustut ittees. sä voit kokeilla asioita, kuuntele sitä niinku kehoa, miten se reagoi. Niin se on ehkä semmonen ö, tärkein. Ja sitten täällä oli tämä pidä mieli avoimena. Se ehkä liittyy näihin, näihin juttuihin myöskin. <coughs> Todella hyviä molemmat. Mm. Kolmas kysymys. Joku suuri oppimiskokemus elämästä. <coughs> Okei. Okay. Tämä tää on siis tämmönen, tää kuulostaa tosi niin mitään sanomattomalta, mutta on mulle ollut tärkeä. Mä tota, kun mä lähdin sinne Hongkongiin vaihtoon silloin joskus opiskeluaikoina, niin siihen aikaan mä olin tosi just semmoinen suorittaja ja tosi niin kuin, mun piti suunnitella kaikki tosi pitkälle. Mä oon edelleenkin erittäin järjestelmällinen ihminen, ja siitä on tosi paljon hyötyä. <laughs> mutta, <laughs> mutta tota, äh, se oli niin kuin tosi kontrolloitu se elämä, ja, ja tota, mä olin itsenäistynyt, että asuin pois kotoa ja muuta. Mutta tota, sitten kun menin sinne Hongkongiin, niin olihan mulla sinnekin suunnitelmat, niin kuin suunnitelma, miten se menee. Mutta kun ne ei vaan mennyt niin. Ja se oli jotenkin makeeta, että et siellä niin kun kohtaa sen, että siis menin ihan uuteen kulttuuriin ja jotenkin ihanasti törmäsin ihmisiin, ketkä kutsuivat jonnekin öö, niin tapaamisen, jossa oli muita opiskelijoita, jota kautta mä sain hankittua itselleni kaikkia opiskelun tarvittavia asioita, kaikki pussikortteja ja muuta, niin mä sain oppia sen, että okei, vaikka ne ei mene, niin kuin olen suunnitellut, niin asiat järjestyy, jos mä lopetan niin yrittämistä. Niin se oli ehkä semmoinen, rentouduin kovasti. <laughs> se Annoit elämän viedä. Joo, <laughs> joo. Siis toi ei kuulostanut merkityksettömältä <laughs> minunkaan korvaan. Ja neljäs kysymys, minkä neuvon antoisit 18-vuotiaalle itsellesi? Okei. Okay. <laughs> Mä itse asiassa monen keskustelun pohjalta loin tämmöisen teoria, mun somestakin löytyy siitä, äh, semmoinen kuin spring theory, eli niin kuin jousiteoria, vähän varastin fysiikasta tämmöisen ajatuksen, äh, minkä mä haluaisin, jos et mä voisin sanoa itselleni kymmenen vuotta sitten. Se, ja se on siitä, siitä niin kuin, äh, itsensä kehittämisessä ja elämästä edistymisestä, mistä on puhuttu tänään paljon. Mm -hmm. niin, niin se, että et tavallaan et elämän ei ta täydy edistyä silleen, että sä menet pisteistä A pisteeseen B, vaan että siinä on ok niin toistaa joitain asioita, niin kauan kuin tarve, mutta koko ajan sä eteenpäin, saatat ottaa vähän taaksepäin askeleita, mutta se on suunta on periaatteessa eteenpäin. Niin se, että niitä ei tarvi niin kun, niit pelätä niitä epäonnistumisia tai sitä, että se joudut ottaa takapakkiin joissain asioissa, koska ne saattaa olla sika tärkeitä. Ne saattaa olla silleen, että et sun pitää käsitellä nämä asiat vielä ennen kuin sä voit ottaa askeleen eteenpäin. Niin se olisi semmoinen juttu. <tiedot> Joo. <tiedot> todella hyvä, todella hyvä. Ja viimeinen viies kysymys. Minkä tavoitteena aiot saavuttaa lähitulevaisuudessa? Mun kaksi. <tiedot> Joo niin, <antaa> tulla. <tiedot> <tiedot> no varmastikin, siis toinen tulee olemaan mun oman brändin pystyttäminen. Se tulee olemaan ihan tässä lähiaikoina, joka on kovaa tahtia edistymässä. Ja sitten toinen tulee olemaan, kirja, joka toivon mukaan tulee ulos vielä <tos> tässä. <tos> Joku kaunis päivä. Sekin lähiaikoina. Nämä on semmoset. Voiko kysyä aiheesta mikä? Voit. Vai onko se salaisuus vielä? No voit. Ää, se liittyy vahvasti omaan historiaan syömishäiriön kanssa. Mm, ne liittyy niin kun, tavallaan millaista on elää läheisinä. siinä ja mitä, miten tavallaan millainen se mieli on niin, niin näihin aiheisiin tällä hetkellä se kirja tulee painottumaan. Kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta opukselta. Toivotaan, että saat sen Toi toivotaan. julkaisuun toivotaan. tässä. Mut mistä sut voi löytää, jos haluaa laittaa jotain viestiä tai seurata somessa? No tällä hetkellä mut löytää Joutsen Janika nimellä Instagramista. Um, mut se on itse todennäköisesti vaihtumaan tässä ihan pian. Se on jo olemassa, eli katsotaan kumpi, mutta siis... No, se, laitetaan se, oikeat linkit se, sitten niin, kuvaukseen. Niin. <laughs> Joo, mutta siis se, se toinen tuota, tulee olemaan siis Hack Your Sexuality. Se tulee olemaan tämä mun brändin nimi, niin, niin nyt vähän on pohdinnassa, Kum, kumpi tulee olemaan mun kanava. No on sitten. Kyllä. Mites, onko verkkosivuja muita? Eiköhän ne näillä samoilla nimillä Domainit ostettu, niin okay. <laughs> sieltä, <Mahtavaa>. sieltä löytyy <laughs> Kiitos paljon hei haastattelusta. Mahtavaa, että pääsit paikan päälle tulemaan. Meillä ei jäi nyt paljon aiheita, mihin ei vielä menty, mutta ehkä mennään sitten myöhemmin seuraavassa jaksossa. Kaikkea hyvää opiskelun ja yrittämisen ja brändin kasvattamisen <laughs> suhteen. Paljon on taas työn alla tekemistä. Kyllä, kiitos.